Mikähän tässä on oikein ollut niin sanotusti ideana? Peili on hävinnyt siitä. Katto on painunut sisään. Ja takalasit on yritetty ainakin hajottaa. Siis nämä takasivulasit. Sitten toi takalasi ihan, niin se on hajoitettu. Jumaleissa, no varmasti olisi ihan hyvä vekkuli vielä ollut. Ei ole kyllä enää. Sillä lailla. Kyllä se on ihme touhua, kun täytyy autot hajottaa. Perkules. Onkohan samat ihmiset olleet asialla tämänkin suhteen? Siinä on pitänyt pistää kappaleeksi tämäkin. Voi. Eikö mitään muuta tekemistä ole? Saattaa nimittäin maksaa jonkun verran tämmöisen ehjääminen. Ja aiheuttaa hieman vaaratilanteita nämä lasisirut. Ei näin.